mä olin täyttämässä 4 vuotta ja KPV jalkapallokoulussa. Mua näin olettaisi ainakin. En muista tarkalleen, mutta todennäköisesti KPV jalkapallokoulussa. Joku tämmönen jalkapallokoulutyyppinen homma. Jaa, totta kai vanhemmat on kuskannut reineihin aika paljon aikanaan ja sillä lailla, että totta kai on mulla hyviä tämmösiä tuttuja, jotka tietää paljon, miten pitäisi treenata ja niinkö Ville Luokkala on mulle aika paljon kertonut kaikkea hyviä vinkkejä esille, että siinä on aika moni jo silleen hyviä vinkkejä kertonut aikanaan. Tähän asti se on varmaan tuo 1:een nousu. Ehdottomasti. Joo. Onkohan tää niinkö sama kuin lempipelaaja vähän niinkö jollain lailla. No Ronaldohan on mun lempipelaaja ollut ihan pienestä asti, että siinä on semmonen urheilijatyyppi ja maailman paras pelaaja, niin siinä on semmonen. Se on hyvä. Pelata jalkapalloa ammatikseen. Tällä hetkellä luen pääsykokeisiin tonne Espooseen ammattikorkeakouluun, että ei mä ole paljon mitään muuta kuin treenaamista ja lukemista. Hyvä potku. Sitten taitava, ulottuva ja ihan hyvä pelikäsitys. Semmoinen aika rento tyyppi, että semmoinen 90% mitä mä sanon, niin on aika lailla huumoria suunnilleen. Eli semmoinen rento tyyppi ja joskus vähän hauska, hassu. Koitan nukkua mahdollisimman hyvin, sitten semmoista kevyyttä ruokaa muutaman kerran päivässä tai ennen peliä sitten. Sitten joku pikkunen, joku lenkki tai joku kävely tai joku ihan mikä vaan ennen peliä sitten, niin vähän herättelee itseänsä ennen peliä. Se olisi Sirpin tai Henkan tai Vosiin tommonen pääpalloihin meneminen ja tommonen ajoittaminen oikein. Siinä on vielä kehitettävä aika paljon. Totta kai Vosiin vasen jalkakin olisi mukava saada. Siitä, että oma Junnu kehittynyt hyvin ja oli hyvä pelaaja ja pystyttiin kehittämään omaa Junnu hyvälle tasolle pelaamaan.